8. lähtö päättää Toto 65 on Hevarin lähtöryhmä ylämiversille 2100 metriä. Toto 4 on kolmas kohde ja Duon toinen osalähtö poissa numero 5 Demi de Velue. Lopotta Toto 6 pelet Sista Abdeling Toto 4 Radio Dages Duon Rastrykke numero 5. Lähtöauto on liikkeellä ja starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Lähdön selkeä suosikki 2 Extreme Luka. Kipein askelin kärki paikalle 3 vuonna See My Guns suunnistaa sen kantaan 4 Pedro Piñaa taivaltamaan toista rataa ensimmäiseksi 1 Global Kid on kolmannessa sisällä. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Toisessa ulkona 9 Star Martini, 4 sisällä 10 Westerpool Mission, toista rataa kolmantena 6 Löku Pollo, neljäntenä 11 Part 2 ja viimeisenä 8 Magnata, sisärataa viidentenä eli viimeisenä 7 Century. Takasuoraan mennään ja 2 Extreme Luka johtaa, se kellottaa avauspuolikkaaksi 16,0. Maltillinen avaus on tuota 65 päätöksen on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 1 Global Kid on johtavana rinnalla, 3 vuonna See My Guns johtavan takana, 4 Pedro B toisessa ulkona, 3 parikymmenen Westerpool Mission, 9 Star Martini. Star Martini on kakkossuosikki tuota 65 peliin. 7 Century 6 Kupolon 4 pari, sitten toista rataa viimeisinä 11 Part 2, 8 Magnata ja kaarrutaan etusuoralle maltillisen avauksen jälkeen vauhti on kiristynyt, 2 Extreme Luka johtaa, 1 Global Kid on sen rinnalla ja nyt 1000 metriä kärki kaksikolle aikaan 16.0. Lähdetään viimeiselle kierrokselle ja Global Kid prässää 2 Extreme Luka vastaan. 3 vuonna See My Guns seuraa johtavaa, 4 Pedro B on toisessa ulkona, sitten 10 Westerpool Mission kolmas sisällä. Tallikaaretta mennään runsaat 800 metriä matkaa maaliin. 9 Star Martini kolmas ulkona, 4 sisällä 7 Century ja sitten toista rataa tulevat 6 Kupol 11 Part 2 ja 8 Magnat viimeistä kertaa takasuoralle. 2 Extreme Luka jatkaa kärkipaikalla. 1 Global Kid on vahva hevonen ja prässää kärkihevosta. Kärki kaksikolle kolmas puolikas aika 15,59. Star Martini kiriin kolmannesta ulkoa. Viimeistä 500 metriä käynnistyy. 2 Extreme Luka on johtanut koko matkan. 1 Global Kid on sen rinnalla, mutta on vain puolittain ulkoa. Tulee vahvasti 9 Star Martini. Johtama takana 3 Wanna See My Guns. 2 Extreme Luka näyttää keulassa hyvältä, kun on 300 metriä matkaa maaliin. 3 Wanna See My Guns on sen kannoilla. 9 Star Martini tulee kolmatta. 10 Westerpool Mission pääsee myöskin luovimaan kirikaistolle. Global Kid ei pysy kärjen vauhdissa. On 150 metriä matkaa maaliin. 2 Extreme Luka johtaa 100 metriä matkaa maaliin. Ja on selkeä ykkönen. Vakuuttavasti lipuu ykköseksi. 9 Star Martini kiri hyvin, kiri kakkoseksi 3 vuonna See My Guns, 3-1 2 Extreme Luka. Viimeiset 500 metriä 12.5. 4 minuuttia lähdön 9 esittelyyn, defilering om 4 minuuttia. Kahdeksannen lähdön voittaa numero 2 Extreme Luka ajalla 15.0 ja nyt on esittelyyn noin 3 minuuttia. Mika Forssila, kokemusta monista hevosista, mutta tästä ei vissiin ollut ennen tätä päivää. No ei ollut, että tämä oli ensi tuttavuus. Ja miten kuvailisit sitä, jos ajatellaan ennen lähtöä, millaista oli ohjakset? No kyllä se nyt tuntee, että on juoksija hevonen, että vaikkei niillä ole tosiaan aikaisemmin ajanut, eikä semmoista tavallaan tuttavuutta tarvitse ollakaan, mutta sen ohjaan tuntee, että hevonen menee kevyesti ja tosiaan maata jää
jalkojen alle riittävästi, eli vauhtia löytyy. Tämän päivän taktiset kuviot, oliko kuinka suoraviivaista? No hevonen lähti itsestään tosi kovaa liikkeelle ja ei ollut keulapaikan saannissa, ei ollut mitään ongelmia. Ja sitten oli niin kuin tavallaan, sai vähän rauhoittaakin siinä, että sitten ilman muuta oli taktiikkana ajaa sitä kärkipaikalta. Ja hevonen kyllä tuntui tosi hyvältä koko matka. Tämän suorituksista on kansainvälillä miettinyt, että onko niissä jonkinlaista ailahtelua, onko sulla itsellä teoriat, kun olet kuitenkin lähtöjä nähnyt ja nyt myöskin niitä ohjeja pitänyt? No en mä osaa sillä lailla sanoa, että kyllä niihin aika usein sitten löytyy joku syy, parempi tai huonompi, mutta tällä tasolla kumminkin niin ne tavallaan ailahtelu ei tarvitse olla kauhean iso, niin se näkyy suorituksessa jo reilusti, koska muillakin on hyviä hevosia. Tänään teillä oli paras, onnittelut. Kiitti. Ja Hevarin lahjoittama loimi Extreme Lukan yllä kasvattaja-omistajan Kaisakom Oy Helsingistä. Marjo Kaipainen valmentaa ohjissa. Mika Fors, voittoaika 15.0. Tulojärjestys on 2 Extreme Luka, 9 Star Martini, 3 Wanna See My Guns, 2 New 3 Orange World Mall, lop 8. Hevari Oy on monipuolinen hevostarvikkeiden erikoisliike Heinolassa. Nettikauppamme löytyy osoitteesta hevari.fi ja Suomen raviradoilla kiertää 3 eri myymäläautoa. Valikoimista löytyy tarvikkeita ratsulle, ravurille, ratsastajalle ja ohjastajalle sekä Suomen monipuolisin valikoima hevosen kenkiä ja kiinnitysvälineitä. Voitte onnittelemassa Hevarilta Ari Kiikonen. Ja Ysilähdön esittelyyn 1 minuutti, defileering on 1 minuutti.